Ehkä se, että saa niinku näytellä tässä ja niinku olla Risto. Joo, ja olla Nelli. Ja sit kun saa niinku tehdä kaikkea, mitä ei niinku ehkä muuten saisi tehdä. Just niin. No ehkä se, kun me kuvattiin uima-altaalla. Mä en ehkä tiedä. Ei ehkä silleen erityisesti. Kaikki on tavallaan jäänyt mieleen silleen kivasti. Joo, mullakin kyllä. Joo. Sylvesterin äiti puutos. Mulla ehkä se ihan vika, se hulabaloo kappale. Tästä on tulossa... energinen. Ja tosi hyvä. Risto räppääjä ja pullistelija elokuvateattereissa nyt!